Oikein hyvää päivää kanssa, Trinity Gamer tässä näin. Tervetuloa katsomaan Crazy Crafting 7. jaksoa ehkä. Onkohan tää 7? En mä tiedä. No, kuitenkin ollaan täällä Nether Castleissa etsimässä roihuja, jotka varmasti vetää meitä aivan täysiä. Dunkkuja, täällä on jotain! Ai vitsi, täällä on näitä. Tuo tänne nyt! Tulkaa tänne. Noin. Saa vähän seittiä samalla. Okei. Okay. Let's not go that way. Ja seinälle pääsi ja ilmoitetaan myöhemmin. Aaaa! Se on taas täällä! Noni. Menkääs muualle. Antakas nyt, kun mä pelan tätä peliä. Kuuket chickenia vähän. Vähän sitä kanaa nassuu. Noni. Missäs täällä on roihuja? Tuolla on jotain. Magmaläjiä. No. Ei kai sitä noita palleroita koskaan on liikaa. Että vedetään tosta noin muutama. Nyt mä muutun semmoiseksi. Onko kiva? Kattokaa nyt tätä näin. Mä oon tämmönen pikku pallero. Ja mä kuolen noille ötököille, koska mulla on vähän HP, koska mä oon tämmönen ötökkä. Morfa taas takas. Noin. Ja tää loppuu tähän vai? Ei. Mä kuuluu zombie Pikmanin ääni. Onko sekin joku merkki? En tiedä. Okei, toi ei jatku tonne enää hirveesti. Mulla on inventori täys. No totta kai on. Mitäs mä heittäisin menee? Kuulostaa siltä, kun mä laattaisin. Oh, heitä tästä noi pois, noita mä en tarvi. Ja kaksi arrovia sinänsä aika turha. Ja sulfurodea, se näyttää aika siisti, otetaan se mukaan. Tänne voisi mennä, tää näyttää niin tämmöseltä niinku portilta, että tule tänne. Yksi magma, yksi. Joku ampuu mua jouskarilla. Mä en tiedä mitä mieltä mun pitäisi olla tästä asiasta, että täällä kuuluu jouskarin ammuksia, kun mä olen Netherissä. Ja tuolla on joku tommonen. Oh my lord. Voimme tapella sitä vastaan. Äijät, onks mun chancei? Onks mun chancei? Let's fucking fight you noob. Anna tulla. Ah, helppo voitto. Tää asia on niin OP. Nyt mä muutuin skeletoniksi silti. Okei, tällaista nää. Siinä suunnassa selvästi on. Itse asiassa toi karttakin näyttää, että tohon suuntaan kantsii mennä. Toho, siellä on toi jouskari äijä. Oh my god! Apumaa jollain räjähdysnuolella. Missä se on? Tapoin mä sen. Missä se on? Mä kuulen roihuki. Okei, nyt pitää vähän pelaa varmemmin päälle. Tuosta otetaan tommonen. Sain mä nyt mitään. Mä sain Wither Skeleton Headin. Nice. No et tarvii enää muutaman sitten, niin voidaan tapella niitä vastaan. Tai tehdä semmonen Withery. Ja Witherin tapettua me sitä liikkuu vihollisia joka suunnassa. Pitää koko ajan vatsa täysin, että saa ajatettiin takas. Syön nyt. Noin. Redstonea mä en tarvitse. Miten se menee? Tossa olisi mulle vähän toista ruokaa. Ja kun mun päällä lentäis koko ajan jotain. Odotetaan hetki. Tarjotaan sitä helttiä. Me ei pärjätä ilman helttiä. Kattokaa nyt mun päällä lentää koko ajan jotain. Ajaa! Totta. Mä oonkin tämmönen tyyppi. Hups. Noni. Nyt vaan normaali. Olen taas normaali ihminen. Mennään tähän suuntaan. Ketään kotona? Millään tää pitäisi niinku rikkoa? En tiedä. No tää on miakalla. Ja sama vaikka se kuuluu. Käytetään vaikka toista miakkaa. Mä kuulin roihui. Mä kuulin. Mutta mä en tiedä, että missä suunnassa ne oikein on. Tätä näyttää ainakin ihan niinku hyvät suunnat sinänsä. Onks täällä mitään? Ei. Täällä. Oh my god, toi on kaikista oudoin ääni toi. Hii! Ääni. Mun pitäisi olla Minecraftin ääninäyttelijä. Se on selvä. Huh, laavaa täällä. Noni, älä sitten tuu tänne päin. Okei, ei sinne suuntaan. Käydäs kattu vielä takaspäin, jos mennään siitä ylöspäin, missä me oltiin. Mitä mun loppuu koko ajan ruokapalkki. Noin, nyt on täys. Let's run. Eli tästä mä kiipeisin ylöspäin. Onko siellä mitään? Ja sieltä tulee noita spidereita, totta kai. Siis sen nyt ei ketään taas yllättänyt, että spidereita tulee. Vaikkaks toi mun kimppuu toi lentävä otus? Tarvitaan se. Se ei selvokseen vaan vakoo. Anteeks, älä hermostu. Joo, eli linna on enemmän kuin tossa suunnassa näyttäisi olevan. Kun katsoo tätä karttaa.
tonne suuntaan pitää mennä. Taas tuosta yksi tommonen mukaan. Noin. Hello! Ketään kotona? Tuolla on vaan noita zombi big man tyyppejä. Täällä ei ole portaat, jes. Yleensä näissä on roihu. Ja taas mulla on ruokaloppu. Siis mitä ihmettä? Kyllä on niinku... nälkä täällä kaverilla aika usein, sanoisin. Ja toi loppuu tohon. Joo. Okei. Okay. Portaat ylös, mut se loppui sit siihen tämmöseen ihan random huoneeseen. Pettymys. Pieni pettymys. Okei. Okay. No, jatketaan sit vaikka tähän suuntaan. Eiköhän täältä löydy jotain. Tuolla on vaan noit tyyppejä. Okei. Okay. Joo, tää on taas tommonen skeleton jävä. Se sitten ei mikään muu auta kuin tapella sitä vastaan. Saatiko heidi? Jätän noin pois. Ei. Ei saatu heidi. Mitäs mun voi jättää pois? En noita tarvi. Joo. Mennään tähän suuntaan. Se selvästi puolusti jotain. Okei. Okay. I see fire! Pelottavaa. Nyt taas kuuluu roihuja. Mutta missä? Ne kuuluu jossain yläpuolella. Oletteko te täällä? Mä en välttämättä haluaisi tavata teitä missään niin hirveän yllättävässä paikassa. Oi, siellä. I'm ready. Let's fight. Kaksi roihua ja skeleton vastaan minä. Oh my god, tää on tosi riski. Mä en näe mitään. Ei! Withered away! Haista sinä kuule withered away. Laita itseasiassa tässä välissä päivän taulu seinälle. Tosta otetaan yksi aita. Oh, voisi heittää näitä turhikamoa vaikka tänne ihan sama, kun mä nyt vaan saan nää pois. Mitä mä näillä imin jutulla ees teen? Niin paljon kaikkea turhaa. Pois postin tieltä. Mä en oo vieläkään löytänyt mistä noi on lähtöisin noi. Himpotin muurahaiset. Siinäkin siinä, menestyt muualle. Noin. Eli siis tällä kertaa seinälle pääsee seuraava henkilö nimeltä. Tarvitaan taulu. Nyt sillä on mua NYT. Nyt. Älä sit lyö. No, mut tullu mun kavereks nyt. Ne ei enää lyö mua. Hyvä juttu. Noin ja noin. Ja noin. Pääsee. Katsotaan täältä Facebookista. Tää kyseinen henkilö on ollut aktiivinen Facebookissa, Twitterissä ja YouTubessa mun kanavilla kommentoinut niihin kaikkiin, että Ville Kulmala, onnittelut, pääsit seinälle. Tosiaan seinälle pääsee sillä, nyt ei pyydä, että haluaa päästä seinälle, vaan aktiivisesti on ja seuraa mua. Niin se riittää mulle varsin hyvin. Tässä noin tonne ja toivotaan, että voidaan varppaa tuolla sinne, missä me kuoltiin. Hoho. Vähän oli ehkä liikaa vihollisia kerralla. Jopa itse Ronita Gamerille. Nyt kuitenkin peli kaatuu ja me aletaan itkeä. Please, älä kaadu. Minecraft-jumalat, jos kuulette, älä kaada Minecraftia, niin jes, ei kuollut. Jes, mä pystyn varppaa sinne. Miten te ootte menettänyt helttiä? Onpas jännä. Mä tapoin roihun. Ei, täällä on toinen roihu. Noin, missä skeleton on? Mä taisin tappaa sen skeletoni. Joo, okei. Okay. Okei, okay, Roni, keskity. Keskity, älä ole tyhmä. Älä ole normaali, eli tyhmä! mitä tää on? Tästä ei saa mitään. Missä niitten spawneri on? Mä kysyn, missä niitten spawneri on? No, ei ainakaan tuo. Joo, chesti! Miksi täällä on chesti? Ja täälläkö se on se? Mitä nää chestis on? Kulta-armorit. Ok, no kertaan mukaan. Ei kai siinä mitään. Täällä ei varmaan ole enää mitään. Ei. Kyllä on niinku hyvin hämmentäviä ääniä tulossa mun korviin jatkuvasti. Jotain hevosarmoreita. Täällä ei ole hevosia koko netherissä. Mä en tiedä minkä takia niillä on. No ehkä niillä on just sen takia niitä, kun niillä on hevosia, niin ne on laitettu chestiin. Hyvä vitsi, Roni. Kaikki nauro. En tiedä, pitäis mennä tohon suuntaan sitten. Ei, joo, ei. Kattoo karttaa taas, niin ei pidä mennä tohon suuntaan. Mun pitäis päästä ylöspäin. Onks tossa yläpuolella joku tila? Käydään kurkkaan. Hop, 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 hop. Oh my god! Ei!
Mä painoin save and quit. Mä painoin save and quit. Miten voi säikättää niin, että painan save ja quittiin? Okei. Okay. Eli mun päällä on se vihollinen. Mulla on 3 healthia. Mun pitää hyppää pois tästä ja lähteä menee. Koska tota vastaan mä en pysty fightaa. Mun pitää saada healthia, koska mulla on nälkä, niin mä kuolen muuten. Okei, okay, se tappaa mut. No chance. Okei, okay, respawn. Ei voinut mitään. Saatimme roihu yhtään niitä juttuja. Eikö? Voi vitsit, mikä juustopää taas vaihteeksi. Nyt pitää vaan toivoa, että mä en spamana siihen samaan waypointtiin, missä mä olin nimittäin. Siellä oli se pahis, joka vetää mua aika lujaa dunkkeroon. Noin. Oho. Player deaths. No okei, okay, oo. Yes, spamana tän sisällä. Eli tonne ylös. Laitan muistiin, älä mene. Älä missään nimessä mene. Täältä pitäisi päästä jostain ylöspäin ilmeisesti. Tossa on jotain kuoppia. Minkä takia tossa on jotain kuoppia? Mä veikkaan, että olisiko täällä yläpuolella sit jotain? Ei. No täällä me ollaan varmaan vielä edes käyty. Toissa on tommonen parveke taas. Ja tultimme tuolta. Joo, me tultiin tuolta. Joo. We have to go deeper. Okei, okay, tää on uutta aluetta. Nää soidulla myös näkee, että oon mä käynyt tää vai ei. Jes, tää on tätä ihme juttua. Ja otetaan noin soul sandit samalle, mitkä voi kasvattaa sitten. Nyt me voidaan tehdä kaiken maailman potioneita, jotka on aika hauskoja. Ja nyt mä vastaan tää pois. Voi jää. Mä en tuota tarvi tuota porrasta. Missä se on? Missä se on? En mä kai sit sitä saanu. Eikö tossa se on? Noin. Ja otetaan nääkin vielä tälleen. Vähän tärkeitä materiaalia tulevaisuuden kannalta. Noin. Mä en tiedä, miksi puhuin tolleen. Anteeks. Ja sinne niin. Noni. Rajot. Tuolla on jotain skeleton. Ei. Selvä juttu. Tuolla ei ole mitään. Selvä juttu. Mennään tänne päin. Selvä juttu. Onks meillä kanaa? Selvä juttu. Ja tästä tulee siinä vastaan. En sano selvä juttu. Tuolla oikealla tossa suunnassa olisi myös linna, josta kautta karttaa ja mua pätkäsee vähän peli. Oh. Roihut! Mä tapoin teitä jo 2 ja mä en saanut yhtään mitään teistä. Siis please, antakaa mulle sitä hyvää. Tähän suuntaan. Täällä mä oon ollut jo. Tää oli tää näin, tää paikka. Tässä suunnassa mä en tainnut käydä vielä. Aha, täällä on tämmönen itkupilli taas. Taitaa olla Miklu. Sori Miklu, jos kautta tätä näin. Älä lyö mua. Sattuu. Timantti. Mulla ei muuta ole yhtään timanttia, joten toi tuli aika niin kuin 5/5. Hetkellä. Mä en tarvitse tuota toista armoria. Mulla on jo 1 chestplate ja mä muutenkaan käytän noita chestplateja, joten aika turha sinänsä. Ui, 3 timanttia! Timantti. Ja pettymys. Heti kun sanoo, että haluaa timantin, niin sitä ei saa. Ashcloud, voiko sitä tehdä mitä? Karkoali, siis... Eli vaikka mitä. Voi tehdä karkoali jostain oresta. Ihmiset, mä löysin vihdoin spawnerin, mulla on aika vähän helttiä toisaalta. Noni, ei saa ettää. Oh my god, heti pitäis spawnaa 3. Mä kysyn miksi väärin teen ja kuolen saman tien. Hyvin se meni, Roni. Älä kuole. Joo, hyvä. Tosta pitäis tehdä joku polku, että mä pääsen tonne tai jotain. Just noin, Roni, tapa itses. Mikä noba mä oon. Tohon noin. Ilmeisesti toi healthin regeneraus maksaa aika paljon ruokaa. Siltä ainakin näyttää. Saatiin vieläkään roihu juttui. Ei saatu. Ei tottakaan. Mitä mä edes ajattelin? Nether brick, en mä halua mitään sellaista. 2 satulaa. Tarvin mä 2 satulaa. No. Ei sitä koskaan tiedä. Sitä jotain aivan turhaa. Iron horse. Niitä on mun 3. Ehkä mä en kuitenkaan niin paljon. En mä kyllä golden chest peittääkään tarvi, jos ollaan ihan rehellisiä. Luuta ehkä tarvitsee. Tota en ehkä tarvitse. Ja mulla on 2 flint and steelia ja niiden tekeminen ei maksa mitään, joten... No, otetaan yksi semmonen. Mä haluan vaan saada full HP ja sit mennään myllään noin loppuun. Sit mentiin sinne niinku, että me omistetta se paikka. Ready. Shield, miekka. Okei. Okay. Nyt mä oon valmis.
toivotaan vaan, että siellä on ihan hirveästi niitä. 1-2. Nyt me tapellaan, kuulutaskoja. Me tapeltiin. Saanko me mitään? En. Tarvitaan lisää. Synnytän lisää. Meidän yläpuolella on laavaa. No ei varmaan siis menetä laavasta mitään. Nolla hittii muuhu. Yes, blaze rodi. Blaze rods, blaze rods, rods, blades. Vie muutama, vie muutama. Anna tulla. Anna tulla. Mä olen valmis. Mun elimistöni on valmis taistelemaan teitä vastaan. 3, 2, 1. Nyt. Awkward. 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 Tästä varmaan loppu nää. Ei voi mitään. Joutuu jättämään vaan disrespektaa tähän päälle. Ja yllättäen Ronde Gamer on taas nälkä. Väärä aika syödä. Todellakin väärä aika syödä. Väärä aika syödä. Noin, sit vielä toinen. Sit vielä sinne. Sit vielä sinne sieltä. Noin, hyvä, hyvä. Loistavaa. Saatiks me lisää niitä? Blaze. Blazes. Ei saatu. Meillä on niitä kaksi. No mutta joo, mä itse asiassa lopetan tätä videon tähän näin. Mä otan noit vielä muutama ja palaan takas kotiin ja seuraavassa videossa tehdään jotain aivan muuta mullistavaa. Eli vielä kerran, jos haluat seinälle, niin kommentoi jotain muuta kuin että haluat seinälle. Kuten vaikka, että mitä oot löytänyt mun kanavan tai että oot aktiivinen mun Twitterissä, Instagramissa, Facebookissa ja niin edespäin. Niitä mä yleensä tykkään palkita siitä, että ne auttaa mua levittämään Ronde Gamerin kaunista sanomaa. Toi oli oudosti sanottu. Mutta mun nimi on Ronde Gamer, muistakaa tykätä jotain ja kommentoida mitä tässä on videossa. Moi!